pistettä. Seagullsin matseissa puolestaan korisukka heilui huomattavasti vähemmän. Päävalmentaja Laakso sanoi, että vaikeita kautta nuo heidän pelistään pois. Ne oppivat, että hyökkäyspelit mahdollistavat, niin sen takia miksi muuttamaan, kun runkoliikkeellä niin kasvan jenkkitunnin pelaajana. Ja käytti omia vahvuuksiaan enemmän kuin jo. Pelinopeus hänellä kovempi, mutta nyt on lähtemään nimenomaan saamaan tuollaisia heittoja. Kun hetki sitten, kun on käsittelyssä siellä, mutta ei onnistu. Ja Sherrod vaatii virhettä, että ehkä kaukana olisi ollut tuossa tilanteessa. Osborne kolmonen ilmassa. Ja kolmonen korissa. 11. Kääntää jälleen kolme. Tulee 4 pelaajan rintamalla. Osborne pystytään siinä pelaajien ohja. Näyttää, että sinne menee. Osborne. Lattiaa ja jälleen 100-0 ohi. Ja 2 pinnaa vapari päälle. Pikku kontakti antaa ja siellä 21 pinnaa. Päivässä 5 palloa. Yrittä päälle jälleen. Se on menossa. On tulee Osbornin laidalle. Erinomaisesti. Valttilaidat juoksee. Osbornin heitto väki vahvasti. Vahva pelaajan palkinto. Ja melkein voisi tämän palkinnon kouluun osalta jakaa tänään, mutta kahden pelaajan on kesken. Mutta se ei ole Osborne. Lopulta on tullut paras pelaaja kouluun.